Tervetuloa Steppoita, tänään me kuvataan Clash Royale, eli joo. Mä astin tässä yhden, mikä ihme Fortune offeri, mutta se ei nyt tässä näy. Sitten mulla tässä että niin toi Legendary Chesti. Sitten täällä mulla Magical Chesti, minkä mä sain droppina, eli joo. Tää pitäisi nyt aukassa tässä videolla tää Magical Chesti, mutta aukastaan nyt ekana nää Free Chestit tästä näin. Nää tulee pelkkää ripulskaa. Näin, toinen. Juuri tässä viittuli mulle, että mun piti avata tois puhelimella. Koska tää ei näkynyt, mutta nyt avataan tähän tästä näin. Mitäköhän tätä tulee? Pelkkää ripulskaa varmaankin. Mä arvasin vähän tän. Tulee pelkkää ripulia. Kun on ripulitsesti. Ei juman kautta. Oho. Twitchi. Ei saakeli. Mut joo kumminkin. Nyt tota niin, en mä tätä tästä päivitä. Voitais mennä aukaisee tämä tästä näin. Legendary chesti. Elikkä joo. Tällainen chestin tässä tuli. Saaks tässä vaan yhden legendary? Ai tässä tuli vaan yhden legendary. No niin, tuli Isevitsardi siitä niin häkeelle. Ja häkkeri chesti oli, ei voi muuta sanoa. Mut joo, sellainen häkkeri chesti. Ja sitten tota niin, voitais tästä tehdä uusi dekki ja mennä battleen, koska toi clan chesti aukee kohta. Info. Tää vaatii 3 eliksiiriä. Mut onks tää ihan kakka? Tää on ihan ripulikakka. Varmaankin. Minkä tilalle mä tän laitan? Laitetaan ton tilalle. Noni, nyt alkoi häkkäämään. Paljon tää vaatii tää ihme tornado. 3. No ei nyt mennä, en laiteta sitä, mennään tästä. Laitetaan toi aukenemaan. Sitten mennään battleen. Yritetään voittaa tää battle. No niin. Sitten mietitään mitä me tehdään. Häkätääks me vai? Etsillä. Häätetään tästä kato tää tuohon. Tuho se. Katsotko se tuhoutuu etsillä? Etsillä levisi. Noin. Ja sit me yritetään suunnitella tässä puskua. Tässä kato tässä tällainen pusku. Tää leipo. Miks mulla lagaa? Paskapeli. Sinne meni mun jäävelho. No niin, nyt mä en pitäis yrittää voittaa tää 3 tähdellä. Etsillä. Raivokohtaus. Sä kadu ekana kadu nyt tollanen. Tällainen tästä häkeellä. Sä kadu tästä kadu tollanen tuohon noin. Tuhoistu kaikki. Etsillä. Nyt tuhotkaa se torni. Mm.
Ei, mä en saanut ikinä. Mä en saanut vähän aika kolmella tähdellä mitään. No niin, Edsillä levisi. Teppo PvP voitti tämän pelin. Edsillä. Silver ripulitsesti. Joo. Eli pelkkää ripulia siis tuli. Kato. Ollaanko me jo kato... 1/10, oho. Mut joo. Miks tää Fortune Offeri ei näy mulla? Aika kakka peli, mut kumminkin. Tän tästä battleen uuteen. Jos nyt tää voitettais, niin ollaan aika häkkereitä. Mitä miettii tämä, mikä toi on? Ai toi tällainen kivi. Tuhotkaa se torni. Etsillä. Täällä te kato tällänen. Tuhotkaa se. Mitä tää tyyppi teki? Musta on ihan noobi. Kolmella toi golden chesti. No niin, tuli vähän parempi chesti jo. Mitä tää on? No tolle vois lyhdattaa muutama tollasen. Noin. Sitten tota niin... Kato, mehän saadaan toi clan chestikin ihan just auki. No en tiedä just. Mä menen hetki. Varmaan 2 päivää ainakin. 3. Se on niin häkkeritesti, ettei sitä noin vaan auki saada. Eli te barbaarit, nyt meidän pitää miettiä. Jäävelho. Jäävelho, tapanne. Häkkeri. Voin nyt kyllä kuulepas muuta sanoa kuin häkkeri. Mä keksin. Sehän katsotaan tällä nyt tempo. No sit sillä on tollanen suoja tuon noin. Aika häkkeri ihminen. Ei. Mä hävisin tän battlen jo. Ei, miksi mä näet oon laitunut tuon noin? Ei vitsi, mä oon idiootti. Vitsi, minä olen tyhmä mies. No niin, me hävittiin tää battle tietenkin. Oli äkki tonne kuin toi. Sinne meni se. Mikä taas toi jäävelho? Tää on vähän vaikeampi vastus kuin toi äskeinen. Ei jää noita ripuleita. Miten on ollut elite barbarit? Siis se tulee vasta Arena 87. Onks tää niin ripuli, että tää on mukaan tippunut 200 pokaalia? Ei tää nyt voi olla tippunut 200 pokaalia taaksepäin. Ei voi olla. Ei voi hävitä. Vai voiko? Okei, tää on kyllä joku noobi, niin ei tiedä sitä tiedä. Toi hyökkää tuonne noin. Tässä sellainen taktinen veto. Hävisin Etsillä. Nyt kuule Magic menee pattuu siitä. Oho, nyt mä kusin. No niin, hävisin. Meni vähän ohi. No ei mitään haittaa, mä hävisin jo.
Ei mä halua sitä kolme... No niin, se sai kolmella tähdellä. Voi kakka pökäle. No ei mitään haittaa. Hyvä peli. Mä haluun tän Crown Chestin auki tässä videolla. Nyt pitää voittaa yksi battle. Please, yksi battle kahdella vokaalilla. Hackerin chesti kato. Tää on kummiskin joku häkkäri. Hei. Mitäs nyt on suojautunut Dardotota? Okei, eli tällä. Ahaa. Ei tuhoutunut kaikki. Tuhone. Ei tässä pysty tuhoneta kaikkia. Kyllä se aika hyvin ne tuhosi. Nyt meidän pitää lähteä hyökkäykseen. Täältä ja tuulee Ninja Turtles. Tuo aina kato teki damagea. Voi niin on näppylä. Terve perse. Ei taas tota ihme kikkeliä. Ei tuu tee mitään damakee. Pitäis jäädytä tätä tyyppiä. Toinen veleho. Se tuollainen. Jääveleho. Ei vittu ne häkkäs. Kolmella pokaalilla voitanko? Etsillä voitin kolmella pokaalilla voitti Teppo PvP. Nyt kato, me avataan kato nää chesti tässä näin. Kattokaa nyt tää. Kattokaa tää, kun nyt vedetään toinen legendary täältä näin etsillä. Kolme kemiä. Legendary kortti tänne tai hyvä heilu. Nyt legendary. Haista kuule kakka. Ihan ripulipeli. Mut joo. Tällainen video tällä kertaa. Tää ei sinne muuta. Muistakaa ihmeessä painaa like, jos haluatte tällaisia lisää tavata joku ihme offeri. Mulla se offeri, ei pystynyt kuvaa, kun tää paska ei toimi, niin. Mut sieltä offerista mä sain siis. Siis niinku mirroria päivitetty. Sieltä tuli, kun mä kusin sen testinkin, mut sieltä tuli tällainen. Elikkä joo, mä voisin nyt tän mirrorin päivittää, mut se ei hyödytä mitään. Ja sit sieltä tota, niin, tuli jotain tällaista turhaa kakkaa niinku yleensä. Oot vitsi, ei niit vitsi, mä sain sitä toista testistä. Mut joo. Yleensä ei sieltä kato tulee turhaa kakkaa, mut kyllä mä sain sen Legendary Chestistä siis tämän häkeillä. Ihan häkkerikortti, no niin nyt mulla on yksi häkkerikortti. Mut joo, muistakaa ihmeessä painaa like, jos ensi video pariin, moro.